tervetuloa taas tänne. Ollaan tällä kertaa Saksassa tämmöisessä DJ Crash-residenssissä. Tänään saatiin tämmönen yllättävä kaveri käteen nimeltä Tyskie. Tää on kuulemma puolalaista juomaa. Tyskie Gronie, kerrotaan tässä. Ja Schweifa Herr Grand Prix Sieger sekä Dvukrotnich Popovyka Grand Prix. Eli jonkinlaista rallin olutta ilmeisesti nyt ollaan juomassa sitten. Tarinan mukaan isäntäni kertoi minulle, että tämä juoma on semmoinen aika yleinen suosittu Saksassa useimmista kaupoista, jotka olutta myyvät, niin myös tätä saa, mutta eipä sinä maisteta sitten. Joo, aika tämmönen pikkasen tumma maku. Mehän piti tosiaan skoota, tää oli taustalla on tämmönen taustavaikuttaja, mainittu isäntä, joka ei jostain syystä kuvaan suostu. Oluesta voisin lisää kertoa sen verran, että aineena tässä on Zutaten Wasser Gerst Malz Fructose Sirup Hoffen Extract ja myös, että Hergestellt Von on komppanie Pivo Varska. Eli ilmeisesti erilaisia aineita ja jossain on myös valmistettu tämä olut. Vuodesta aika pitkä perinteet Tyskie. Maku aika tommonen laagerinen, ehkä tämmönen pikkasen saksahenkinen, hieman tummempi maku kuin noissa peruslaagereissa Suomessa, sanoisin, että mikähän tässä oli tämmönen alueen valintatilanne aikaisemmin ja toisena vaihtoehtona Urkuelia, mikä tuossa äsken ehkä vivahtikin kuvassa, niin tarjottiin ehkä aika samantyyppinen maku mun mielestä tässä kuin Urkissa. Että ihan hyvä, sopiva viimeinen tarjoutu, että kiitokset vaan isännälle. Joo, kyllä tämmöistä perus hyvää, että jos tätä täältä kaupasta saa, niin saattaa tulla toisenkin kerran ostettua ja sitten jotain uusia seikkailuja löydy liikaa, mutta 4/5.